Kallion seurakunta on kyllä tosi monipuolinen ja aika niin kuin ajan hermolla elävä seurakunta. Et siellä on todella monenlaisia ihmisiä monenlaisista taustoista ja sitten se rikastuttaa hirveästi sitä elämää siellä. Ja lisäksi on tosi monenlaista tapahtumaa ja just näitä erilaisia messuja ja muita, missä saa olla mukana. Sen niin kuin huomaa, että kuinka oma niin kuin kehokin rentoutuu, kun tulee sinne kirkkoon silloin, että se on oikeastaan, kun kävelee portaat ylös ja kirkon käytävää pitkin, niin on semmoinen todella, niin kuin, sitä vaan niin kuin kaupunkilainen kaipaa sen hektisen arjen keskellä rauhoittumista. No siellähän ei tarvii suoriutua mitenkään, että tulee vaan niin kuin paikalle ja on vaikka sitten ihan omissa oloissa, että ei siellä tarvii niin kuin muiden ihmisten kanssa jutella, että voi olla alkuun enemmän sivusta seuraaja ja sitten jos tuntuu, että haluaa olla kontaktissa enemmän ihmisten kanssa, niin sekin on mahdollista, mutta suosittelen kyllä lämpimästi.